Auto sukelsi tänne sumuseinämän sisälle, tapahtui jotakin merkillistä. Auto lähti nousemaan ylöspäin. Se kulki käsittääkseni huimalla nopeudella ja ensin oli aivan pimeä. Ja sen jälkeen oli tämmöinen niin kuin kirkkaan sininen kenttä, auto meni sen läpi ja sitten tuli taas pimeä ja mä näin niin kuin kirkkaita valopisteitä, jotka lähenivät ja loittonivat. Ja heräsin siitä, kun huomasin, että oli niin kuin vähän niin kuin hämärää ja auto laskeutui tälle oudolle kamaralle. Ja sitten mä aloin silmäilemään, että minkälaiseen paikkaan mä oon niin kuin joutunut. Auto oli jonkunlaisessa laaksossa, joka puolella oli vuoret ja mä vilkasin maata, se oli niin kuin punaista kiveä tai soraa ja huomasin, että se oli noin suurilla halkeamilla, jopa 5 sentin halkeamilla. Ja mä ajattelin mielessäni, että tässä paikassa ei ihminen voisi elää, että ei ainakaan tässä vettä saisi. Sitten mä huomasin, että sieltä vasemmalta puolen sieltä vuoren kylkeä alas tuli 2 henkilöä. Heillä oli suuri pää, eikä ollut hiuksia ollenkaan. Suuret silmät, jossa ei ollut niin kuin pupilleja. Ja pieni nenä ja pieni suu, ei ollut huulia ollenkaan ja heidän ihon väri oli aika vaalea. Tämän ensimmäisen matkan aikana musta otettiin sitten näytteitä. Oikeasta käsivarresta otettiin niin kuin 5 näytepalaa noin puolen sentin välein. Ja niistä on todistus tuossa. 異星人との遭遇事件の信頼性を証明するのは困難です。1961年に起きたヒル夫妻の体験は誘拐事件の一つです。9月19日の夜、ヒル夫妻はアメリカ東海岸を車で走っていました。その時彼らは空に何か光る物体が飛んでいるのを発見しました。そしてその直後、2人は意識を失いました。気がついた時、 UFO の姿はなく、彼らはいつの間にか50キロ近くも南にいました。別々に催眠療法を行ったところ、ヒル夫妻は揃って麻痺状態で UFO に連れ去られたと語りました。頭と目の大きな生物が2人の体を調べ、バーニーは精子のサンプルを取られたというのです。生物の1人は彼らの星が宇宙のどこにあるのかを示した写真を2人に見せました。フィリス・バン・シュメラーもアイノ・イワノフと同じような宇宙旅行を体験しました。I've had meetings with beings from other planets on UFOs twice. Both of them were completely different than the other. My first meeting was a UFO came down, it landed, I saw it, the door opened. For a moment I was very frightened and I said, no, this is an experience, I must go with it. So I boarded the craft, and as I entered I felt the presence of someone in back of me that I didn't see. And I entered into the inside of the craft, and there were 2 beings in the craft. They were well over 6 feet, formed exactly like a human, quite good looking, appeared to be males. They had a metallic type of costumes on and did not seem to have any openings or fastenings of any kind. Very large, crystal blue eyes, if you can call eyes crystal blue. And several years before, in my office one day appeared a space being, and it was similar to this being that these 3 beings, or the 2 beings that I had seen that was on the ship. The trip was to the moon. They put this type of helmet on. It was like a plastic helmet or plexiglass, and it had a rim all around it. It was clear. It was a double plexiglass or plastic. It had little holes around, and when they put this helmet on me, it created an atmosphere around me that I could breathe. Because I had told them, look, we're on the moon. I want to go out. You can't bring me here and then not take me out on the moon. So they put this device on me, and as I walked, it seemed that the surface
kept it above ground, so it functioned in this manner. I don't know how it worked. But they opened the door, and one took one hand, and one took the other hand, and they took me outside, and I was so happy because they were holding me. I was floating, and they were holding me down. They did not have problems walking on the moon. They did not float. They may have had something to hold them down. I don't know, because their boots were the same as their clothes. But I walked around for a while, and I wanted to walk, and they held me down so I could walk in the dust like this and kick it up and so forth. And we walked around a while, and then they gave me the message, we have to go back. And they took me back in, and took me off the took the device off me. I sat down and came back, and it was when I got off the ship and then went back into the house, it was 6:20 in the morning, and I had left at approximately 2 o'clock. I asked them how were they able to do this, because I think our astronauts took a couple of days to get there. And they said that we just did not understand, that we were not technically advanced enough to understand how to go this fast. UFO との遭遇事件を評価する際、その体験は催眠状態もしくは超心理学的現象として語られることが多い。フィンランドの医学及び超心理学博士ラウリ・レーナー・ルーカネンがその体験を語ってくれました。Hypnoositilassa tehdyt kokeilut tehtiin siten, että aiheutettiin niin sanottu ruumiista poistumisilmiö, jonka seurauksena hämmästyttävästi jouduin UFOn sisälle. Luonnollisesti ihmiset sanovat, että tämä on mielikuvitusta. Minulle se oli täyttä todellisuutta, ja minusta se oli erittäin mielenkiintoista olla UFOssa tutkittavana aivan kuin lääkärin vastaanotolla ja tavata olentoja, jonkalaisia en ole aikaisemmin nähnyt. Minä pystyin havaitsemaan 3-4 olentoa, jotka olivat pieniä, noin 80-senttisiä, enkä pystynyt edes sanomaan, olivatko he miehiä tai naisia. Voitteko kuvailla, miten tuo teidän väittämänne ruumiista irtaantuminen sitten tapahtui? Toisin sanoen, miten te kohtasitte nämä UFOt? Se on parapsykologinen ilmiö, jota on varsinkin USAssa tutkittu hyvin paljon. 8 miljoonaa ihmistä on kokenut ruumiista poistumisilmiön siellä. Se on ilmiö, jota meidän psykiatriamme hyvin huonosti tänä päivänä tuntee. Mutta siinä ihminen tuntee, että hänen tajuntansa kohoaa hänen fyysisen ruumiinsa yläpuolelle, ja se tajuntana lähtee mihin tahansa. Minun tajuntani näytti lähtevän UFOon. No millä tavalla juuri parapsykologia ja UFOt sitten liittyvät toisiinsa? Parapsykologia on tiede, joka tutkii niin sanottuja yliluonnollisia ilmiöitä, ja monien ihmisten mielestä UFOt ovat yliluonnollisia. Parapsykologia tutkii muun muassa automaattikirjoitusta, se voi tutkia ruumiista poistumisilmiöitä, ja nämä ynnä telepatia ovat muun muassa tapoja, joilla UFOihin voidaan olla kontaktissa. 南米、特にブラジルは世界で最も UFO の活動が活発な地域と言えるでしょう。ブラジル人弁護士アントニオ・フィリアス・ボアス事件は最も驚くべき誘拐事件です。国を挙げこの徹底的な調査が行われなかったら容易に SF 小説になっていたでしょう。1957年10月、アントニオは庭にいました。その時長さ10メートルもある物体が近くに着陸しました。そして驚いたことにヘルメットをかぶった4人の生物が UFO の中から現れました。彼らはアントニオの腕を捉えると UFO の中に連れ込みました。そこで彼は医学的な実験をされました。最後に人間の女性にそっくりな生物が部屋に入ってきました。その女性は服を脱ぎました。アントニオは美しいと思いました。彼女は彼と性的交渉を持ちました。後に地球外生物は小さな生物を見せに戻ってきました。それはアントニオの子供だったのです。1967年1月25日、フィンランド人を父に持つベティ・アンドレアソンは初めて地球外生物に遭遇しました。その生物は彼女の家を訪れ一家に麻酔をかけました。ベティは UFO に乗せられどこかへ運ばれました。ベティはその場所について何の記憶もありません。医師がベティに対抗催眠をかけた結果、彼女はその時の詳細な記憶を取り戻しました。ベティ・アンドレアソンは後に UFO との遭遇について語り、その中で地球外生物と